Nämä koulutussuunnitelmat, mitä meillä on, niin näähän päivittyy sinne meidän verkkosivuille ja tulossa on muun muassa tartuntatautikurssia, RAI-vertailukehittämisen seminaaria, rokotusohjelmayksikön järjestämiä verkkokoulutustilaisuuksia, sairaanhoitopiirien tartuntatautiseurannan neuvottelupäiviä ja alueellisia tilaisuuksia myös. Eli tosi mielellämme osallistumme näihin, kun saamme vaan teiltä kutsun esimerkiksi ERVO-alueiden ja sairaanhoitopiirien järjestämiin tämmöisiin alueellisiin tilaisuuksiin. Viestintäsuunnitelmasta me tietysti pyrimme lain ja asetuksen muutoksen myötä informoimaan asiasta, ja tuossa verkkosivuilla on koottuna kahdella kielellä, nyt ei ole tässä, mutta meillä on myös ruotsinkieliset sivut, josta kaikki tämä ohjeistus löytyy. Ja mikäli sinne tulee isompia muutoksia ja uudistuksia, niin niissä tilanteissa ilmoitamme siitä infektiouutisiin. Sähköpostilaatikko on kysymyksille tartuntatautilaki@thl.fi, ja varmasti tämä viestintä tässä kasvaa ja kehittyy, ja olkaa yhteydessä meihin. Kiitos. Kiitoksia. Ja jokunen kysymys on tullut tässä nyt iltapäivän aikana, niin ei oteta niitä nyt, kun kello on sen verran paljon, mutta me vastataan kysyjille suoraan heidän kysymyksiinsä. Eli kiitoksia nytten tästä iltapäivästä, ja ne, jotka kaipaa kyytiä Tuohilammelle, niin kokoonnutaan tähän jotenkin vähän kuumaan jakamaan ihmisiä ja autoja. Kiitos.